Missä helvetissä se mun Pokemon täällä mun koneella on? No niin, löytyy. Olipas taas vaikeeta. Streamin sponsorina on X Body Spray. Käyttäkää sitä vitun dödöä, te haisevat Pokemon-fanit. Suihk, suihk. Saatana. Oh god. Oh god! We are back here. In the fucking eternal darkness. Jero kainaloihin vaan Belle Delfine kylpyvettä. Kokemus sekin. Tääks toi nyt paikkaansa toi numero? Joo, 12. 12 dead Pokemon, 2 niistä on Nidorina. Sillä Pokemonilla ei mene kovin hyvin. Mitä hiljainen tää Pokemon? Pientä hiljaista pimputusta kuuluu sieltä jostakin kaukaa. Victor Road Ahead, sinne. Lähdin moottoripyörällä. Ei ku perkele. Pitiks meidän mennä tonne ylös poikki ja sit vasta alas? Kestävä altaria. Rumpadilto, kyllä. Hetkinen. Pitikö susta mennä alas ja sit vasta... Ei helvetti, en minä muista. Ai niin joo, tää koko helvetin luola on täynnä pelkkiä lohikäärmeitä. Tää on ihan hirveä paikka. Speedboosti päälle. Ai. Ai ja tulla salameen, sillä oli vielä joku rafskin, totta helvetissä sillä oli. Mulla ei varmaan oo yhtään hiiliä. Aika varma, että mä käytin niitäkin melkein kaikki viimeksi, kun pelasin. 8 hyperpotionia, ugh. Tästä alas, joo. Ei mulla ole mitään hyviä iskuja näihin saatanan lohikäärmeisiin, siinä se ongelma on. Enkä mä enää... Vaan mä en vaan jaksa enää levuttaa, siis mä oon... Joka kerta kun mä levutan jonkun Pokemonin sellaiseen leveliin, että se on niin kuin hyväksyttävä... Niin sit se vaan kuolee instantly. Niin ihan sama, mä en levuta enää yhtäkään Pokemonia, mä vaan meen.
Tuolla yhdellä on toi saakelin... Mikä tämä on? EXP-share. Ui saatana toi psychic sattu. Miks tää on kaikki näet saakeli? Ai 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 ai! Tää hemmetin Raichulla on niin saakelin paskat defenset, ettei se kestä yhtään. Ei mä tuhlasin tuon! Ei mun pitänyt käyttää tota poti... Voi perkele. Oh wait, I fucked it up. God fucking damn it. Nyt mun täytyy kävellä all the way fucking back. Ei jeebus. Ei muuten, mutta mulla ei PP:t riitä tähän sekoiluun. Ai. Taku, eikö sulla ollut jossain 60 levelissä silloin, kun sä menit Elite Fouriin? Eikö siinä se onge... Voi vittu! Aaaaaa! Ja tökkäsin väärää kiveä. Eikö siinä ollut nimenomaan se ongelma, kun se Elite Four meni melkein 70 niiden levujensa kanssa? Joka helvetin askeleella. Every step you take. Oh my fucking god. Ei niin, tuo oikealla mä taisin käydäkin jo aikaisemmin, joten it's fine. Kuinka tää nyt tulee Pokemoneja? Nyt mä kyllä ehkä vaihdan rumpadildon pois. Ehkä joku saarioinen vois koittaa dillailla itsellensä parempaa leveliä täällä. Ai. Joo, mä oon tässäkin käynyt, kun mä oon ton treeneri hakannut. That's a bad combination. Oh, hello. I can see the past! Sailor antoi nette. And Charmeleon. No ja kai se saikin kuolee. Ehkä. Sixty-nine. Nice. Oh god. Tököitä. Rumpadildo ainut, joka on
super effective siihen, niin otetaan nyt se. No nyt jos sä et lyö sitä. I fucking swear. Kiitos. Kertonut sulle, että mihinkä seuraavaksi toi saakelin perhonen menee, jos sä et nyt tapa sitä. There's just so much in your past. Samaan aikaan minä värisen saakeli kylmää hiki kasvoilla, niin kun muistelenkin kaikkia niitä kamaluuksia, mitä on menneisyydessä tapahtunut. Okei, okay, tää... this is bad. Like, extremely. Ja mulla ei todellakaan voi olla Psychic Pokemon ykkösenä täällä näin, jos tää vedessä tulee pelkästään hyönteisiä. Eikä mulla voi olla ruoho Pokemonkaan, joten Strawberry Subs on kirjaimellisesti ainut, joka voi olla ykkösenä tässä. Broop. Bullet seed, okei. Okay. Katsois vielä, että oliko tuo oliko tuo vesipaikka toisessa päässä jotain hyödyllistä. Ai saakeli, Niniasko nopee. Toisaalta se nyt on vähän niinku se juttukin. Sehän skilli on joku saakelin, tai normaalisti sen ability on speed boost. Oliko se, että se nostaa se speediä joka vuoro? Mikä on ihan käsittämätöntä, kun se on muutenkin ihan saakelin nopea Pokemon jo valmiiksi, niin sit sillä on vielä sellainen skilli. Säteet. Somehow it feels as if my journey is coming to an end. Before the final chapter is written, I must pin your defeat! Sit sulla on vaan ihan vitu iso kissa. Eikä se mitään Dragon Clawia tankkaa. Puruklulla on kyllä tosi paljon defeeseä. Nää sitä minäkin. Se oli kritti vieläpä. Mää. Manager Wellington. Oh god, no. Turbo Dual Battle. Kiva, kun ei enää oikein noit potionei. Mun kaks soda poppi. Ja niillä mä saan varmaan nää kaks täyteen. Okei, okay, strawberry soup. Ah, mutta jos tää joutuu käyttää kuakeen, niin sit Ludekolo ottaa kyllä aika vitusti turpaa. Toivottavasti se ei ole semmonen tilanne. Alright, hello you two. Doubles team of aces, we're gonna overwhelm you. Please don't. I expect to counter that. Toivottavasti tarpeeksi ylilevuisilla pokemoneilla. Mom and Pa, Zoe and Kim. Se on hyvä, että teillä on harrastuksia. Darkrai! Fione! Mm. miksi?
Voisi olla myös ovella. Eikö joo, en voikaan, koska Fiona ei ota ihan hirveästi hittiä surfista. Dang it. Ai, ai, ai. Waterfall Darkraihia. Toivotaan parasta. Oh, come on! Hypnosiksella on joku saakeli 50% chassi hittaa. No sen pitäisi ainakin tippua kerrasta. Ei mind reader ollut mikään ihmeellinen. Ensures its next attack does not miss. Vähän riski. Se täytyisi aina olla tuplavuoro pelkästään tota iskua varten. Joo, ei. Ja tuon Darkrai nyt pitäisi kuolla Dragonclawiin ja... Tää nyt ei varmaan herää, mutta koitan Waterfallaa joka tapauksessa. Oh shit! How much health? Ah, okei, okay, Nightmare ei tee suoraan damagea. Interesting. Ah, eikä sillä ole väliä, koska se heräs. Täydellinen ajatus. Nyt se vaan kuolee. Ludicolo had a nightmare. Now it fucking died. Oho. Kunnon expat ainakin. Hyvät rahat. 11 tonni. Vie rahat suoraan teidän lasten suusta. Ja tässä ei minkäänlainen lastensuojeluauta. Ai. Nopea ninja hyönteinen. No mikä helvetti tämä nyt vie? Oh. Jee. Ja takaisin. Ai bom. Toi Ludicolo kuulostaa siltä niinku se sanoo sen ihmeen ledo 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 ledo. Ja sakeli kakjoihin sekoilee Jojossa. Tää yks kärpän on ehtinyt hittaa aika paljon tota mun lohikäärmettäni. Okei. Sit mun on varmaan pakko käyttää... hypepotioni. Noin. Koska tää tulee mun kimppuun saman tien tässä. Kuinka monta kerrosta tää saakeli viimeinen dunkku on? I'm making an already strong Pokemon grow even stronger. I'll need your help with this. I'm trying to make weak Pokemon stronger so they don't die. So can you fucking leave me alone, gentleman pie? Voltorb. Sun ainut Pokemon on Voltorb. Tämäkö on se vahva Pokemon, mitä sä yrität tehdä vahvemmaksi? Älä kun mä earthquakeaan sen avaruuteen. Sillä on levitate! Levitoiva pallo. Dragonclaw. Rantapallo täytettynä heliumilla.
There's no way I could have won. Niin se oli Voltorb vastaan fucking Flygon, joten et. Ei oo Vibrava, mikä toi on? Vibrava olisi kakkosmuoto, Flygon on kolmas muoto, joo. Ja lisää kärpäsiä. Onks tää mitään? Item ei piilossa. Ei, harmillisesti. Mutta täällä on pieni lätäkkö, joka ei näköjään johtanut mihinkään. Paitsi että tästä pääsee nopeammin takaisin, mutta you know. We don't need that. Me ollaan menossa eteenpäin. Jälleen mahdollisimman nopeasti vielä. Helvetin nopea kyllä. Ehti käyttää 2 agilityä tossa. Hello, old man. No. Ai. Tää on hyvin kummallinen, miltä nämä jätkät näyttää. Näihin meidän kaljupäiset NPC:t, sitten kun tulee se itse taistelu, niin ne ei oo, ensinnäkään ne ei oo kaljupäitä, niillä ei taida edes olla partaa. Se ei näytä yhtään siltä, miltä se näyttää tuossa pikkuspriteissa. Jep, hyvin paljon hiuksia, ei ollenkaan partaa. Technician Tia. Se on dark type. Totta helvetissä se oli dark. Mulla ei taida olla oikein mitään semmoista erikoisen vahvaa tuot vastaan. Hei, täällä oli Accessor. Yes. Go Skeptile. Sä saat murhata sen. Okei, nopeampikin vielä. Nice. Ygösel. Ah, sillä on lisää vielä. Varmaan joku rock climb. Riittää. Se on kuitenkin aika vahva isku. Neljä HP! Ai. Mä olin valmistautunut sellaiseen kirosana purkaukseen.
Oh shit. Ah, Marsu pystyy vaan muuttaa sen tolleen. Benis. No mitä vittua? Pystyykö moderaattorit sitten meneen ohitte vaan sitä emotemollista? Eli moderaattoreihin toi emotemolli ei vaikuta. Jesus, siinä lähti melkein pupelt henki. Jehna sentään. Mulla tätä peli kaatuu, kun tää yhtäkkiä alkoi olemaan vain. Top level trainers gather around this place naturally. I'd go so far as to call it the ideal place to train with the best. Okei. Gentleman Jessica. Okei. Sitten sillä on kala. Sitten sillä ei oo enää kalaa. Sitten sillä on Venusaur. Sitten sillä ei oo enää Venusauri. Sitten sillä on Doduo. Sitten sillä ei oo enää Doduo. No, se oli melkoinen taistelu. Missä mä oon? Ah, Pokemon liiga. We fucking made it. Oh fuck. Tuleeko tää se ihmeen dingus bingus hyökkäähän mun kimppuun? That would be very, very fucking unfortunate. No hetkinen, niin mikä tää alue oli? Tää oli Pokemon League, eikö? Pokemon League, joo. Sekin laskettiin jo Pokemon League-alueeksi, missä oli se edellinen Pokecenteri. Eikö tää ollut Pokecenteriä missään? Kui perseestä. Come on! Päästään Pokemon liigaan asti ja sitten meillä ei edes ole Pokecenteriä täällä missään. Please sano, että täällä sisällä on. Oh, thank Jesus. Tästä myytte täällä. Kai te myytte hyviä potioneita. En mitään palloja tarvitse. Kuka hitto myy saakeli Elitefoori edessä pokepalloja? On maailman turhin paikka myydä niitä. Kuinka paljon mulla on? Ice Healei löytyy ihan vitusti, Burn Healei löytyy, Awakeningei löytyy jo, niin mä taisin jossain vaiheessa vaan stokkaa näitä ihan saatanasti. Revivei mä en edes tarvi. Full Restore Heal Status Problems. Niin no, periaatteessa tarvitte tätäkään millään tavalla, kun emme niitä voi battles käyttää. Noilla se jotain pikkuhiilejä vedettyä.
Okei, no niin. Sitten voidaan käydä tutkimaan se alueen loppu. Ja sitten me varmaan... Perkele, me voidaan vaan taklea Pokemon liiga tässä samalla. Miksi tässä on mitään sellaista pikajärjestysnäppäintä noille? Mekin kaikissa muissa Pokemon-peleissä on sellainen näppä, mistä sä voit järjestää sun inventori. Miksei tässä ole? Katsotaas. Nope. Käännäpäin ei tee mitään. Ahaa, paitsi että onko se select. Ei, selectillä sä pystyt vaan vaihtaa yhden itemin paikkaa. Worthless. No, siirretään toi nyt edes tonne. Muiden potioneiden lähelle. Löydäänpähän se ainakin siitä heti. Tämä on vaan huono paikka treenata melkein mitään näistä niin kuin mun muuten korkealevuisista Pokemonista, niin kuin 50-levelinen Ludicolo, mutta ei se oikein pärjää täällä, kun kaikki on saatana lohikäärmeitä, mitä tää tulee vastaan. Joo, vielä lentäviä lohikäärmeitä of all fucking things. Ennen kuin joku sanoi, että eikö kaikki lohikäärmeet lennä, niin ei! Se on kiellettyä. Ja sitten täältä tulee joku yksi random Barboge. Ah, niin joo. Tää on vähän huono battle kyllä. Strength? Okei, hyvä. Ei! Tää ei oo kovin nopea tää mun... Saakelin kirahvi. Okei, se nosti attakkia. Ei! Onks tolla edes mitään hito hyökkäystä? Se taisi jossain vaiheessa käyttää furrykutteria, mutta sit sillä on kolme jotakin Saakelin statusjuttua. Ei tolla taida edes olla mitään kunnon liikkeet. Okei. Ei toi mun kirahvin käyttäminen täällä sitten niin vaarallista olekaan. Nice. Hyvä kritti. Hetkinen. Kuin vitu iso mesta tää on? Se oli Perishong. Okei, mä jo ehdin pelästyä, että se oli joku Saakelin Destiny Bond. Sydän pysähtyi hetkeksi aikaa. Aha. Puzzle. Wow. Aurasfere sattu. Hyperpotioni vaan suoraan. Mun täytyy niitä sitten liikaa vasti ostaa joku muutama ylimääräinen. Saan patleen välissä käyttää. Eipä niistä sielläkään sitten oikein muuta hyötyä ole kuin... Ei niitä saa käyttää.
Hetkinen, niin täällä ei varmaan tuu edes. Mä tajusin muuten tuossa äsken, että eihän noin ghost-tyypin liikkeet edes toimi tuohon mun kirahviin, koska se on puoliksi normal type. Oh. Well, this fucking sucks. Oh, this fucking sucks indeed. Joo, ei. Tää on liikaa näitä lohikäärmeitä. It's just not viable to use Ludicolo. Ja ber. Oi pylly. Okei, no niin. Sitten me varmaan saatiin tutkittua tää paikka kokonaisuudessaan. Tuolla on kyllä toi jätkä. Miten sinne pääsee? Ah, I see. Kiertämällä. Ai. Fucking dangerous. Ai? Miksi nää sattuu näin saatanasti? Okei, nice. Jeez. Voi perhana, jos se liigan viimeinen Pokemon on jossain levelis 66. Niin sehän on sitten jo ihan hitosti liian isossa levelissä. Mun paras Pokemon on vasta joku 60 ja jotakin. Vähän semmonen tunne, että en mä oikein pärjäisi siellä liigas. Hetkinen. Jos mä pystyn lentään... Mihkä mä pystyn lentään? En periaatteessa varmaan pysty lentään tänne. Jos mä muistan oikein, niin tää pitäisi olla tyyli Shroomishe ja sitten jotain muuta ärsyttävää. Jos tää on sitä samaa lutakkoa kuin mitä se on siellä alhaalla. Jep. Oh no! No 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 mä kävelin tähän vahingossa, voi vittu mikä paskiainen! Voi kyr... Ei saatana, saatana! Mene nyt helvettiin! Vitun dingus! Okei, hyvä aloitus, hyvä aloitus. Mulla ei edes kaikki Pokemonit ole ihan täysissä HP's. Ei kun niin on puppe, vaan on paralyzed. Mun parhaimpia Pokemonia. Ja tälläkään ei oo oikein mitään. Strengthi. Tässä nyt yhden baby Digimonin baby Digimonin hetkinen. Yhden baby Pokemonin tappaa. Strengthi. Eiks? Joo. Lyö dingusta turpaa, se tulee sieltä silleen, että hei, mä haluan Pokemon tappelu! Vittu, nyt ei oo aikaa. Nyt ei oo hyvä hetki. Ja sulla on Raticate? Joo, joo, joo.
Mä haluan säästää Psychickia. Se tulee olemaan mun ace in the hole. Ah, flinched. Nice. Toinen sen headbutti perään, niin siinä menee rätikeitti. Ei auttanut se sen attack appi mitään. Okei, 4 Pokemonin jäljellä. Seed Bomb. Tää on kyllä aika hyvä. 80/100. Mulla on Leech Seed. Joo. Toi ei edes oo Giga Drain, niin pistetään pois. Executor. Se on ruoho kautta Psychic. Crunch. Ai! Se teki kipeetä. Okei, mutta Strenasta mä saan stabin. That should be done. Okei, nyt sillä on 3 jäljellä. Mua pelottaa, että mitä siltä vielä tulee. Sfeel. Okei. Pitäis varmaan Zen Headbutt riittää. Kuitenkin sen verran heikko Pokemon. Jaa, se oli kritti. Hyvä, hyvä. Okei, 2 Pokemonia jäljellä. Onneksi tuo suurin osa Pokemoneista on ollut vain jotain level nothing. Tai niinku toit ihan aloitus Pokemonia. Riolu, okei, joo. Ja Mind Over Matter, niin sen headbutt tekee siitä selvää jälkeen. Miksi sillä oli pelkästään näitä saakeli ykköstason pokemoneja? Mitä hittoa? Sitten sillä on Kakuna. Well, this was fucking underwhelming. Tuli Raticate ja... Mikä se yksi siinä välissä oli? Kaikki muut on ollut ihan turhakkeita. Mulla on tosi vihreä tiimi. Tai vihreä ja keltainen on niinku mun tiimissä ne 2 pääväriä. Vihreä, kelta, punainen. Kun kattoo noit mun pokemoneja. Okei, okay, hei hei. Jesus Christ. Sain vedettyä ne onneksi kaikki alas yhdellä monilla. Tähän nyt oikein hengaat siellä. Nice. Okay.
Ainut vaan, että mulla on toi yksi mun fighting type Pokemon, joka leveli ei ole mitenkään semmonen, että se pärjäisi todellakaan täällä. Ja tää, vaikka tää on levelis 50, niin... It's just not good enough. Hyvin ärsyttävää. Mä en pysty tätä treenaa oikein missään. Ehkä tässä. Tähänkin täytyy käyttää aina näitä not very effective moveja. Kun se on vaan shroomish, niin sit ei saa edes kunnolla mitään. Come on, sit sulla on toxic. Tosi toksinen ötökkä oli. Antidote ei mulle nyt onneksi on fucking miljoona, niin... Shouldn't be a problem. Come on. Toki mä oon ihan tyytyväinen, että se ei käytä mitään Silver Windia tai jotain muuta vastaavaa, millä olisi potentiaalia vaan rektaa, mutta... on toikin ärsyttävää. Toki yritti Poison Powderia. Niinku, again! Näistä ei saa ihan uskomattoman paljon expaa. Ei vittu, mulla ei oo vettä tässä. Oh, kritti. Hyvä. Lähde venyttelemään ylös, ulos ja pois tästä tietokoneen ääreltä. Ruletteko te vielä mua? Mä oon tää tosi kaukana. Apua. Mä en osaa takaisin koneelle enää. Mä hukun sun. Apua. Täällä on niin kimiä, vaikka täällä on valot päälle. Brightness on tosi alhainen. Pitkä matka venytys kyllä. Siis mä tein vaan Mr. Fantasticit ja toi venytin vaan mun pääni tuonne noin pääni. Mä en edes tehnyt järkevästi silleen, mä olisin venyttänyt käteni sinne, että mä olisin saanut lasiin vaan koko saakelin pää tonne hanan alle. Kyllä kuulemme valitettavasti. Asiakaspalveluun ei juuri nyt saada yhteyttä. Olen pahoillani. Ei voi lähettää asiakaspalautetta sinne. Fucking... Poison, god fucking damn it. Fucking pointless, worthless, fucking piece of shit. Fuck! Olispa joku itemi, millä sais sen... Poison effectin pois kokonaan. Pokemonin ei tehoisi ollenkaan poisoni. Ehkä jos olisi joku itemi, millä pystyis muuttaa Pokemoninsa poison typeiksi. Tää kylläkin on vaan mun HM-huora tää olento, mutta
olisi se ihan hyvä silti, että siellä Pokemon liigassa se olisi jollain tavalla hyödyllinen taistelussa. Jos mun täytyy vaihtaa johonkin, niin että se ei olisi vaan semmonen turha itsemurhavaihto, vaan että se oikeesti niin jopa pystyisi tekemään asioita. Hei vaan, Veiposka. Tervetuloa myöhäisillan Pokemoniin. Melkein kuolit tänään. Slakotilta. Slakotilta Counter jätti 4 HP. Resident Evil lautapelissä kyllä kuolema korjaa yllättävänkin äkkiä. Se ei tarvi kuin muutaman huonon nopaa heiton, niin yhtäkkiä sä olet niin vitun paskassa tilanteessa, että siitä ei paljon nousta enää. Panokset loppu ja joka ikinen mahdollinen zombi, mikä ikinä voi spavnaa suoraan sun jalkoihin. Olet siis meinannut kuolla 3 tänään. Miltä tämä tuntuu? Onko teillä Forestis joku oma serveri? Eikö se kuitenkin ole... Eikö sekin kuitenkin ole semmonen niinkun tavallaan MMO, että siinä niinkun DayZ-tyyliin pelaajia ympäri maailman? Tai Rust ehkä on lähempänä kuin DayZ, mut joka tapauksessa. Vai onko niillä servereillä edes muita pelaajia? Onko se vaan co-op-peli? Se mä tiedän, että Forest on survival-peli. Sen takia se ei oo mua kiinnostanut ikinä mitenkään, mutta... Mä en tiedä, miten siinä se servusysteemi toimii ja onko siinä mitään PvP-sekoilua. Onks Forestis PvP:tä? Oh fuck. Oh, come on. Ei tehnyt kyllä mitään elämää. Ei oo PvP:tä, okei. Okay. Elikkä se on vaan co-op-peli. Okei, okay, mä oon aina ajatellut, että... Voit se omia tappaa? Niin, no joo, se tietysti, mut se nyt varmaan onnistuu monessa muussakin videopelissä. Mä oon aina ajatellut Forestin, että se on samanlainen kuin joku Rust, että siinä on vain iso serveri. Iso serveri ja siellä... Sen mä oon tiennyt, että siellä on niitä meidän NPC-monstereita tietysti, mutta siis mä oon silti ajatellut sen aina, että se on niin kuin iso serveri. Tai ehkä Ark on semmonen lähimmäs, mitä mä oon sen kuvitellut. Koska Arkissahan siellähän on niitä dinosauruksia sun muuta, ja sitten siellä on myös muita pelaajia, jotka voi tulla paskoa sun base. Niin mä oon aina ajatellut, että se on just semmonen, että sä niinku... Selviydyt monstereilta ja tällaista näin, mutta sit siellä on muitakin pelaajia, jotka voi tulla tuhoamaan sun kämppäs.
ei mulla ole mitään syytä, miksi mä oon näin sen kuvitellut. Mä vaan jotenkin olen kuvitellut, koska kaikki tollaset tota survival-pelit melkein, mitä mä tiedän, niin ne on järjestäjänsä just... Etenkin multiplayer survival-pelit, niin tota, ne on järjestäjänsä just semmosia, että niissä on vähintäänkin joku pelaaja voi tulla tuhoa sun elämässä. No, Minecraft... Onko? Musta vähän tuntuu, että Minecraftissa on enemmän kustomisaatiomahdollisuuksia. Ellei Forestissakin sitten pysty Lego-palikoiden tapaa rakentamaan jotakin saakeliin Homer Simpsonin päätä keskelle saarta. Pitää selvitä ja rakentaa... Niin, no joo, sillä tavalla, silleen niin kuin Minecraft at the very, very basic of the idea. Niin joo. Mut siis eikö se melkein kaikissa survival-peleissä silti oo? Pitää selvitä ja kannattaa rakentaa baseja. Arkissa. Rastissa. Daisyissä nykyään. Valheimissa. Mitä näitä nyt tulee mieleen? No ei kaikissa tietenkään. Ei varmaan jossain Long Darkissa esimerkiksi. Siinä ei rakenneta basea, vaan siinä vaan yritetään selviytyä. Mutta siis tommosissa niin kuin isoissa multiplayer-selviytymispeleissä. On Daisys ollut aika pitkäänkin se, että se voi rakentaa base. Oh fuck, väärä isku. Fucking poison powder. Ei, kun antidote. No siis, kyllä mä sen tajusin jo. I get it. Mut siis, mä nyt sitä pelimekaniikkaa lähinnä tässä nyt mietin. Mä siirryn jo eteenpäin siitä. Ymmärsin sitä ensimmäisestä kerrasta, kun sanoit, että se ei ole MMO, että se ei ole MMO. Mut siis... Mä sitä pelimekaniikkaa nyt vaan jäin kelaamaan, että... Että eikö se ole aika lailla semmonen samanlainen kuin melkein mikä tahansa muukin survival-peli? Ainakin sellaiseksi mä sen on ajatellut. Mä tosin aina luulin, että siinä on PvP, mutta vaikka siinä ei olisi PvPtä, niin... PvPtä tai iso miljoonan pelaajan serveriä, niin... Kuitenkin se nimenomaan selviydy luonnon armoilla rakenna base, niin... Se on aika yleinen. Tapa mörkeä, rakenna survivor-tuuleja ja baseja ja seikkaile luonnossa luolissa jne. Eli ihan täsmälleen sama kuin Arkrust. Niinku... I get what you mean, mut siis... Vaikka se ei olekaan semmonen... PvP-sekoilu, niin... Se tippuu silti mun silmissäni siihen samaan genreen kuin kaikki muutkin tollaset survival-sekoilut. Daisys tosin ei oo mun käsittääkseni vielä ainakaan mitään craftäystä. En tiedä vaikka nykyään olisi sitäkin, mut siis niin kun Daisy sentään ei ole craftäystä, mutta kyllä siinäkin on nimenomaan vaan se, että seikkailee luonnon armoilla ja pidä basea ja selviydy. Siis MMO... Se MMO-aspekti tulee vaan siitä, että siinä on niitä muita pelaajia. Silleen niin kuin paljon serverillä. Se, että pelissä on serverillä paljon tai vähän pelaajia, niin se ei silti sitä core-mekaniikkaa varsinaisesti... Ihan hirveesti muuta. Esimerkiksi Valheim. Eikö se ole sitten hyvin samanlainen kuin Forest ilmeisesti? Eihän sielläkään serverillä ole mitään
PvP-meininkejä, mutta sulla voi olla joku 8 tyyppiä rakentamassa linnoja ja tappamassa mörköjä. Mut yhäkin myös Valheimin mä silti tiputaan siihen samaan kastiin kuin kaikki, vaikka se ei olekaan MMO-PvP, niin mä silti tiputtaisin senkin samaan kastiin kuin DayZ, Ark, Rust. Survival-peli. Oli se sitten miljoonalla pelaajalla tai ei, niin... Se, että pelissä voi kuolla nälkään ja janoon ja sun täytyy pitää sun elintoimintoja yllä ja rakentaa basea ja craftata tai ei. Tietysti se craftaaminen nyt sitten on semmonen, mikä nyt ainakin DayZista puuttuu, mutta... Ja eihän DayZissäkään pakko on mennä pelaamaan mihinkään PvP-servereille. Kyllähän sä voit mennä semmoselle... Marso ainakin pelailee jossain yksityisservulla silleen, että siellä on vaan... There is only survival. On DayZ's craftam... Aha, okei. Okay. Mimmosta craftaamista siinä on? Siihen on selkeästi tullut asia. Vai onko se vaan tietyillä servereillä? Siitä on pitkä aika, kun mä oon pelannut DayZ:tä. Mimmosta craftaamista siihen on tullut? Vitutuksi, jos vielä voisi kuolla. No se varmaan tappaisi ensimmäisenä kaikissa tommosissa survival-peleissä. Ainakin mut. Voi vitutukseen kuolla, jos menetät hermot ja juokset suoraan kuolemaan. Niin tietysti se... Ihan vaan yleinen itsemurha. Vittu, näissä saa mitään expaa. No joo, mutta kun mä näen sitten Minecraftin enemmän semmosena leikkikaluna. Olisin vanilaskin ihan, pystyy tekemään perus base watchtowerit, erilaisia shelterin laatikot. Okei. No, se, niin no tietysti se base-osa varmaan niinku vaatii jotain craftaamisysteemiä, mutta joo, ei, silloin kun mä oon viimeksi pelannut DayZ:tä, niin ei ollut tosiaan mitään tollasia. Mut joo, koska... Mä olen sitten taas aina nähnyt, vaikka Minecrafti nyt tekikin craftaamisesta nimensä mukaisesti, niin hyvin ison osan ton tyyppisen pelien maisemaa, niin tota, just niinku, onhan siis craftaaminen, sehän on niinku pääasia melkein kaikissa survival-peleissä. DayZ ei ollut alun perin, mutta ilmeisesti sekin on nyt tuotu siihen, mutta siis tota, just Rust, nämä kaikki, mitkä mä nyt just luettelin, Rust, Ark, Valheim. Niin tota, niissä kaikissa se craftaaminen on hyvin isossa osassa. Silloin kun mä pelasin DayZ:tä, niin mä en yrittänyt voittaa, jos joku tuli vastaan. Mä yleensä yritin epätoivoisesti löytää sieltä pelaajia, jotka ei olisi täysiä runkvisteja ja tampuisi mua muun muassa saman tien, mutta voin sanoa, että se oli aika häviävä taistelu. Kyllä sieltä aina silloin tällöin löytyi jotain randomeita, jotka lähti yhdeksi tiimiksi ja sitten teitä oli siellä joku 4-5 juoksentelemassa keskenään keräämässä sälää kaupungeista. Mä oon niinku, DayZ:ssä se tuntuu olevan enemmän silleen niinku, tai DayZ:ssä tuntuu olevan enemmän sellaisia pelaajia,
kuin Rustissa, koska Rust on tuntuu mun mielestä hyvin paljon sellaiselta peliltä, missä niin kuin melkein kaikkien koko juttu on se, että ne yrittää tappaa toiseensa. Ellei ne sitten vaan satu olemaan samassa porukassa jo alun perinkin. Mutta niin kuin Daisyssä se, sulla oli sentään mahdollisuus, että kun sä näet jotain jannuja siellä, niin sä voit huudella niille, että ei nyt viittitä tapella, että lähdetään vaan luuttaan. Selvyydetään paremmin, kun ollaan porukassa jene. Mutta Rastissa se tuntuu olevan enemmän sääntö kuin poikkeus, että kaikki vaan tappaa toiseensa. Rasti on kunnon koulukiusauspeli. Koulukiusaussimulaattori. Mut en mä nyt siis... En mä, siis tietysti joo, onhan siinä se PvP-PvE-aspekti, mutta enemmän mä mietin sitä gameplaytä kuin sitä, että miten sä interaktaat muiden ihmisten kanssa nyt tässä näiden survival-pelien kohdalla. Koska sitähän sä voit käyttää samaa argumenttia siihen, että kyllähän Battlefieldissäkin on PvP, kun sitten taas vaikkapa Vermintideissa on PvE, mutta en mä sanoisi, että ne on millään tavalla samanlaisia pelejä. Ui saatana, kun toi sattu. Vaikka kummassakin räiskitään vain vastaantulijoita ja koetaan kerätä parempaa equipmenttia maailmalta, niin, niin. Tai jos otetaan edes vähän lähempänä toisia olevat pelit, niin vaikka joku... PlayerUnknown's Battlegrounds versus... Mitäköhän mä nyt keksisin? Deathwing. Aha, siinäkin niinkun... Samanlaisissa Gledius kulkevaa porukkaa sun muuta levastaa, mutta toinen on vaan PvP ja toinen on PvE. Tai no, Deathwing, en mä nyt sano, että Deathwingissä siis on samannäköistä porukkaa kuin PUBGissa, mutta niinkun... Toi. PUBGissä saat random jäbä ja sua vastaa tälle random jäbiä, mut se on PvP ja Battle Royale. Ja Deathwingissä se ei ole Battle Royale, mut se on PvE. Ja sua vastaa tälle, no ainakin ajoittain, samanmoisia isoja kolhooseja kuin sun pelaajahaamo. Toki sielläkin nyt on niitä saatana alieneet sun muuta vastaavaa. No niin, point being. Mä vaan lähinnä sitä core-gameplay-mekaniikkaa mietin. Meinaako varmasti Deathwingia? Meinaan, mutta... Mä tajusin puolessa välissä mun selitystä, että se oli äärimmäisen huono esimerkki. Ei mulla tullut mieleen mitään muuta co-op-peliä, missä räiskitään jotain tyyppejä. Kun Deathwingissä siinä tulee enemmän kyllä niitä saatana mutantteja sun muuta vastaan. Halo? Mut Halo on molemmat pelimoodit. Siinä on PvP ja PvE. Mut ehkä joo, Halo voisi olla lähempänä. Sitä, mitä mä nyt tässä yritän epätoivoisesti selittää. Eipä se nyt toisaalta mitään merkitystäkään. Ei sillä, että tää nyt olisi ollut niinku mitenkään... hengen tärkeä aihe kenellekään. Kunhan yritän selittää itseäni hyvin huonosti, niin kuin yleensä. Ja yritän vaan Tapsalle. Kiitos, kun kävit täällä katselemassa. Siis Vermintidea voi ehdottomasti verrata Left 4 Deadiin. Köhö.
kunhan nyt yritin vaan tehdä esimerkkiä siitä, että jos on PvP ja PvE-pelit, niin ei kaikki PvP-pelit ole samanlaisia kuin toiset PvP-pelit, ja ei kaikki PvE-pelit ole samanlaisia kuin toiset PvE-pelit. Oli niissä sitten craftausmekaniikat kyljessä tai ei. Sen takia mä nyt meinasin lähinnä, että mun mielestäni Foresti on lähempänä justiinsa näitä. Vaikka ne onkin PvP-pelejä nämä muutkin, mutta niissä voi myös co-opata, jos haluaa. En mä kyllä tiedä, että miksi mä edes puhun tästä enää. Again, mä yritin vaan selittää mun oman ajatuksen kulkuni tässä näin. Ei sillä, että ketään nyt varmaan millään tavalla kiinnostaa. Jännä ajatuksen kulku. Jos sä nyt jotain vittuilukantaa tähän yrität hakea, niin selitä toki. Mä oletan vaan tuosta kapasta. Tää on kyllä ankea videopeli. Ei mun jutut oo hassuja. Kaikki sen tietää. Sä valehtelet. Lopeta heti. Ai. Ja mä saan tän 5-5 leveli, niin sit mä lopetan. Mä tiedän, että mulla ei oo enää mitään muuta kuin Pokemon liiga jäljellä, mut ei jumalauta. Tää on ihan vitun tylsää. Mä tiedän, että mä teen tätä itse ihan niinku omissa Pokemon-peleissä vielä enemmän kuin mitä mä teen tässä. Silloin kun mä pelaan jollain 3DS:llä, niin mä teen vitusti enemmän grindailua kuin mitä mä tässä nyt striimissä teen. Mutta siis yleensä siinä on se, että mä vähemmän kiinnitän huomio siihen peliin silloin kun mä pelaan itsekseni. Koska kun mä pelaan itsekseni, niin mä en yleensä pelaa Nutslockea. Ja myöskin kun mä pelaan itsekseni, niin mä katson jotain striimiä siinä samalla silleen, että mä vaan painelen D-padia ja hakkaan A:ta. Kun mä kuulen, että pelissä tapahtuu asioita. Mä yritän saada porukan vähintään 55 leveliä, siis onhan mulla muut huomattavasti ylitte. Saarion on 57, Rumpadildo on 61, Strawberry Soup on 58, Puppu on 58 ja sit mun täytyisi vielä tää maitotyttö saada johonkin vähän parempaa kuin 43. Sen takia mä en nyt jaksaisi enää tänä ehtoona grindaa, koska mä tajusin juuri tuossa äsken sen, että mulla on tosiaan vielä tämä täällä, joka on vasta 43 levelissä. Ja mua silti ahdistaa, koska siellä on tosiaan niin helvetin trainereillä niin niitä saakeli 60-levelisiä pokemoneja. Ja mulla on niin fucking lopsided tää mun toi tyyppijakauma tässä mun tiimissäni, että ei, niinku se vaatii ainoastaan huonon RNG, niin että niille Elite Four-jäsenille tulee vaan niin kuin tietyn tyyppisiä pokemoneja, niin mä en mahda niille mitään, jos ne on jossain 60-levelissä ja ylöspäin. Koska vesi kautta ruoho.
taistelu kautta ruoho. Siinä on jo kolme pelkästään ruohotyypin Pokemonia. Silleen niinku, this is not a very good combination. Siis joo, toki tuolla on toi vesiadvantage, mutta se saattaa kusta nilkkaan jos, jollain tavalla. Siis jos niillä on joku tyyli jäätyypin Pokemon, niin mun koko helvetin tiimini on ihan kuollut. Mulla on heti 4 Pokemonia, jotka edes voisi taistella jäätyypin Pokemonia vastaan, koska... no itse asiassa Ludicolo taisi ottaa ihan normihittiä, koska se on vesi kautta ruoho, niin se ei ottaisi superefektiveä, mutta se ottaa silti normihittiä, mikä sattuisi varmasti tosi paljon. Dragoni kuolisi heti jäähän, ja nämä 2 ruohoa täältä alhaalta kuolisi heti jäähän. Kuka puhuu ruohosta? Mun Pokemonit on ruohoa kaikki. Tää on Psychic kautta normal, mikä on ihan fine. Pitäisi pärjää ihan ok Ghostei vastaan, koska se normaali negatoisen Ghost-tyypin kokonaan. Se on Ground Dragon, joo. Eikö niin, oliks jää vielä maahankin super-effektive? No voi vittu. Mä aina unohdan, että kumpikas, onko se maa vai kivi, johonka se tota... Onko se maa vai kivi, johonka se tuo jää tehoa erittäin tehokkaasti? Mä muistan se aina kiveksi, mut joo. Kyllä, tosiaan kun se on Dragon Ground, niin se on ihan täysin fucked siinä tapauksessa. Niinku mulla olisi puolet mun tiimistä vaan instantly kuolee, jos niillä on yksikin jäätyypin Pokemon. Eikä mulla ole mitään kunnon super-effektiveä myöskään jäätä vastaan. Et mun pitäisi niinku näillä kolmella koittaa jotenkin sörkkiä semmoista Pokemonia vähän alempaa. Sit jos sillä on vielä joku saakeli jäätyyppi Pokemon, jolla on Wonder Guard, niin mä oon vaan kuollut. I have literally nothing against a fucking ice type Wonder Guard Pokemon. Se on niinku kaikkein suurin vitun pelko, mikä mulla on tässä. Jäätyypin Wonder Guard tulis vastaan, niin... Breloom on fighting, niin se teho jäähän, mutta se ei kestä sitä. Jep, se, mä saisin sillä tehtyä se yhden hitiin. Ja sitten se saman tien instakibattaisi jollakin fucking aurorabiimillä. Et mulla vaan niinku on, mulla ei ole oikein mitään kunnon type advantagea tässä. Mitään tyyppiä vastaa. Mulla ei taida olla mitään tulityypin TM-ääkään opetettavaksi kenellekään. Koska olisi tosi kiva, jos mulla olisi joku tuliliike. Mulla ei ole tulityypin TM-ää kenellekään. On mulla Sacred Fire. Kukaan ei taida oppia tätä. No, tää ei olisi heikko jäälle. Mä voisin opettaa Saarioiselle fucking Sacred Firen. Sitten mulla ainakin olisi fighting chance Wonder Guard jäätyyppiä vastaan. Muuten tässä ei pitäisi nyt olla silleen niin kuin mitään suuria ongelmia, kun näitä nyt kelailee. Et niin kuin, jos siellä niin kuin lentotyypin Pokemon ainakin lähtisi ihan instana
huitsin helvetti. Mikä tahansa, mikä vähänkin lentää, niin rumpadildo räjäyttää ne kappaleiksi. Siinä ei pitä... Mikä lause tuokin. Mutta siinä ei pitäisi olla niinku mitään ongelmaa sinänsä. No normaali tyyppi, ne on vaan normaali tyyppi siihen. No Breloomi voi mäiskiä normaali tyyppejä ainakin super-effektivenä. Että jos sillä on jotain saakeli Snorlaxia tai jotain, niin... Se, ja sen takia mä nimenomaan haluaisin. Mä ajattelin, että johonkin kunnolliseen leveliin ei se joku Snorlaxi vaan istuisi sen päälle tossa 43 levelissä, niin ei se pärjäisi. Se täytyy saada ainakin johonkin hyvään leveliin, että siitä sen fighting-tyypistä on jotain hyötyä. Jos sillä on Fire-tyyppiä. No Ludicolo, sillä on se vesi kautta ruoho, niin ainakin se ottaisi vaan normidamagea Firestä. Jos sillä on hyvä special defense, ei varmana ole. Okei, sillä on aika helvetin hyvä special defense. Okei, no joo, jos tulee Fire-tyyppi, niin Ludicolo voi vetää... Kyllä kaikki noin saakeli surfit sun muut niiden päälle, niin sen pitäisi olla sillä selvä. Vesityypit menee rumpadildon kautta pyykkikoneeseen. Strawberry-suupilla on Earthquake, niin sähköpokemonit katoaa siihen. Ruohotyyppejä vastaan Puppe kaikkein paras, koska sillä on Accessor, niin että... Ruoho ei tee siihen isoida makea, se pystyy vetämään super-effektiivä bug-type-liikkeitä niihin. That's good. Fighting-type-pokemoneita, jos tulee vastaan, niin Strawberry-suupilla on myös Fly. Poison, jos tulee vastaan, niin Saarioisella on noita Psychic-tyypin liikkeitä. Se on ihan fine siinä. Mun pitäisi vaan... epäopettaa siltä se strength. Mun pitäisi pistää strengthin tilalle se sacred fire. Se on niinku ainut tota. Kun se strength on vaan tiellä. Ja mä en tarvi sitä enää. Ei helvetti, mä voisin tehdä se muuten nyt. Eikö mä pysty lentämään tänne Pokemon liigaa uudelleen? Pystyn. Oh my fucking god, totta kai se tuo mut tähän. Eikö pystykö mä lentää tonne ylempään parttiin tätä myös? Oh thank fuck, okei. Okay. Elikkä mä en tarvi strengthiä enää, yes. Mä jo ajattelin, että pitääkö mun aina tulla strengthin kanssa tänne, vittu. Okei, missä tässä generaatiossa oli move deleter? Tehdään tää nyt vielä. Move deleter PR. Kanala vesiti. Se helvetistä tää semmonen. Tuo. Niin, oliko se tämä? What? Vai oliko se tämä? Koska Zen Headbutt on jo aika kova psychic type. Tai itse asiassa in hindsight, haluanko mä mieluummin pitää strengthin, koska tää saa strengthistäkin kuitenkin stabin. Se ja Zen Headbutt on saman tasoisia. Mutta sen headbuttis on akkurasi vaan 90. Ja tällä on parempi special attack.
se Sacred Fire olisi sittenkin parempi, jos se laittaisi sen headbutin tilalle. Joo, okei. Okay. Never mind this then. Okei, mitäs muuta tyyppejä on sellaisia, mitä varten mun täytyisi suojautua jotenkin. Niin, jos tulee Poison-tyypin liikkeet, niin Saario... Tai Poison-tyypin pokemoneja, niin Saario ne pystyy räjäyttämään ne. Ground-tyypin pokemonit. Ludekolon vesiliikkeet. Sama rock-tyyppiin. Itse asiassa sen vesiliikkeet ja maitotytön fighting-liikkeet. Itse asiassa ground ja rock, ne on siis, eihän pelkää mitä väliä sillä vedellä on. Siis herra jästäs, strawberry soupilla on ruoholiike. Mulla on 3 ruohopokemonia, joista yksi osaa vielä ruoho- ja vesiliikkeitä. Niin okei, okay. Jos tulee ground tai rock, niin ne on ihan fucking done deal. Psykikkia vastaan kovin on varmaan saarioinen, koska sillä on... Sillä oli toi Crunch. Tälle voisi kyllä opettaa. Tulin Cutin tilalle jotain. Cut on ihan turha. No ei Rock Climbikaan mitään erityisen hyvää tee. Se voi konfuseen vihollisen, mikä on ihan fine. Mutta jos me pystytään Pupelle opettaa joku muu liike kuin Cut... Niin se olisi ihan jees. Oikeastaan Cut ja Rockline molemmat, ne voisi heittää helvettiä ja koittaa opettaa sille joku hyvät liikkeet, jos mulla TMiä vaan riittää tuolla. Okei, okay, ötökköihin mulla ei ole itse asiassa mitään erityistä. Jos mä saisin sen Sacred Firen tosiaan saarioiselle, niin se olisi sitten ötököihinkin. Paitsi, että ei olisikaan, se olisi tosi huono. Koska saarioinen on psykik. Ötökät rektais sen täysin. Niin on mulla strawberry soupilla fly liike. Niin se on ihan fine. Saarioinen on paras ghostee vastaan. Dragonee vastaan. Niin mulla ei oo mitään jääliikkeetkään. Strawberry soupilla on Dragon Claw, mutta se on itsekin lohikärmetyyppiä, niin se on sitä aika lailla vaan siitä kiinni, että kumpiko ehtisi iskeä ensin. Ja jos mun pitäisi nimenomaan vielä vaihtaa sitä varten, niin... Not good, not good. Darkia vastaan mulla on Fighting, Steelia vastaankaan mulla ei taida olla mitään. Ei Fighting, niin. Fighting ja Ground, nehän on Steeliin hyviä. Joo. Joo, se on ainoastaan se saakelin toi Wonder Guard jäätyyppi on se, mikä voisi täysin tuhota mun runin. Mun täytyy toi Sacred Fire. Sacred Fire opettaa tosiaan ja katsotaan nyt sitten seuraavalla kerralla. Sacred Fire opettaa saarioiselle ja sitten Pupelle 2 jotain hyvää. Hyvää liikettä. Mielellään ehkä joku jäätyypin liike, jos mulla on Icicle Spear. On aika paska. Mun mitään muuta jäätyypin liikettä. Ice Ball. Ice Ball on vain jäätyypin tuo rolloutti. Se on aika vaarallista, että se sitoo sut 5 vuoroksi siihen liikkeeseen. Ja aika moni lohikäärmi on vielä lentotyyppiä samaan aikaan, niin se on... It's not very good. Icicle Spear. Varmaan niinku paras.
Okei. Se... Me katsotaan ne ensi kerralla sitten, koska tää on aika paha. Sitten jos täytyy yrittää saada näille joku erityisen mehukkaat. No tuolla on toi tail whip, minkä voisi korvata ihan millä tahansa hyvällä liikkeellä. Marko, onko sä alennus vielä? Jos se ei jostain syystä toiminutkaan. Joo, ensi kerralla sitten. Erityisen mehukkaat liikkeet täytyy saada noille. Eli ensi sunnuntaina tätä peliä lisää. Vitusti grindiä, että me saadaan maitotyttö johonkin järkevään leveliin. Ja sitten Elite Fouria toivottavasti ei vaipata. Jos meillä tulee full vaippi. Meillä tulee full wipe, niin meidän tiimiksi tulisi Numelle, Maim Junior, Sunkerne, Fione, Cubone ja Steelix. Siinä olisi yksi legendary, vai onko tämä Mythical, kun mä ikinä muista, että kumpiko tämä on. Yksi legendary, yksi ihan hyvä. Ja 3 otusta, joka voi muuttua. Ja 4 otusta, joka voi muuttua. Mut sit siitä tuli sitä asiaa järkyttävä grindifesti, mitä mä en halua. Joo. Se oli mun asiani siltä erää siinä. Minä menen nyt pois. Hyvät työt kaikille. Kiitos kun kävitte. Nähden taas huomenna hyvin todennäköisesti. Jos pelataan jotain demoja huomenna sitten taas. Toivon mukaan jo. Mutta se oli tältä erää siinä. Hei hei!